Huomenta. Se on toinen päivä marraskuuta. Torstai, armon vuonna 2023. Eli tämä päivähän on Dias de Muertos, eli kuolleiden päivä, jota Etelä-Amerikassa ja Keski-Amerikassa, Meksikossa ja USA:ssa, varsinkin latinojen kesken vietetään, pilkataan kuolemaa ja muistetaan edesmenneet. Ilma on sateinen, lunta tulee ja vähän pakkasta. Autossa palaa moottorihäiriövalo. Siellä on hiukkassuodatin, PDF-suodatin ainakin rikki ja turpon kautta antaa ongelmia. Ja sitten on näköjään, siellä on tunnistin, jarrupalojen kuluneisuuden tunnistin kanssa rikki. Ja mulla ei ole turvavyö päällä, kun seison täällä jossain mitään keskellä. Keskellä ei mitään, mutta tähän päivään liittyen voisin kertoa pienen tarinan elävästä elämästä. Eli olkoon se työnimi vaikka unohdus. Eli ehkä pieni kuolemanrajakokemus sopii tämän tulevan pyhäinmiesten päivän teemaan. Eli tämä on tapahtunut viime vuosituhannen puolella tietysti, niin kuin kaikki hyvä tahtoo tapahtua. Kaikki hyvä ja kasvattava. Eli 1988 joulukuussa pikkujouluaikaan on joukko huolettomia ja huolellisia opiskelijoita ollut viettämässä pikkujoulua. Tämä on tapahtunut Vorsassa, hotelli Kumuluksessa. Kaikki on mennyt mallikkaasti siellä pikkujouluissa ja kaverit on aamuyön tunteena ollut poistumassa tai varhaisina pikkutunteina ja jonossa siinä. Ja tämä tarinan päähenkilö on ihan rauhallisesti ollut, mutta on tosin kiinnittänyt huomiota siihen, että tällä kaverilla on ollut jumalat isot hikipisaret ja sitten kasvot on olleet niin kuin semmoiset tuhkaharmaat. Eli ikään kuin ajatellaan joku sydänkohtaus tai joku muu, niin ulkoiset oireet olisi vähän semmoiset. Ja sieltä on kysytty, että miten menee. Ja on vastannut vaan, että hyvin menee. Ja kun on siinä jonottanut, niin yhtäkkiä tämä kyseinen kaveri on kaatunut suorilta jalolta selälle ja jäänyt makaamaan liikkumattomana silmät auki siihen käytävälle. Ja no, se on ambulanssi sitten kuitenkin soitettu paikalle heti miten. Ja kun on tämmöinen keskeinen paikka, niin sinähän ei kovinkaan vaan tarvitse auttaa. No, tämä kaveri kertoi sillä lailla, että ei minkäänlaista kipua ollut tuntenut siinä. Kaikki oli ollut ihan hyvin ja yhtäkkiä oli vaan niin kuin ollut, että semmoinen havainto, mikä oli jäänyt päähän, oli, että makaa ja näkee vaan valot sieltä katosta ja silmät jää auki ja siihen niin kuin todella niin kuin tajunta loppuu. Seuraavassa vaiheessa tämä kaveri on niin kuin keskellä pimeyttä. Keskellä ei mitään. Eli hän siellä ikään kuin siinä olotilassa, niin hän ei enää muista mitään. Pimeys on ympärillä, siinä ei ole minkäänlaista muuta tuntumaa. Sitten siellä on semmoinen muistikuva, että hän on kuitenkin ihminen ja että hän yrittää edetä jonnekin, mutta ei ole niin kuin suunnista tietoa. Tavallaan ei ole eteen taakse, ei ylös, alas, ei sivulle, ei minkäänlaista. Ja sitten kokeilee, niin yrittää niin kuin kokeilla ja hahmottaa, niin hänellä ei ole jalakoja. Eli ilmeisesti tämä ruumis on ikään kuin jonnekin hävinnyt.
Ja tämä on todella ahdistava kokemus, että se niinku muistelee sitä jälkeenpäin, niin siinä sitten saa jonkunlaisen ajatuksen siinä tilassa. Tavallaan niinku se on unohdus, eli se on jo unohtanut, että mikä hänen nimensä on. Ja se saa kiinni sen, eli se on kolme nimeä ja sukunimi, ja se rupeaa toistamaan siellä mielessään, että kuka hän on, mikä hänen nimensä on, koko nimensä, ja sitten, että mistä hän on kotoisin, sen senkin saa, että mikä hänen kotipaikkansa on. Ja se hokee niitä siinä olotilassa, olemattomassa olotilassa. Ja se sitten nivoutuu jännästi siellä kotitalossa, mitä hän hokee omaa nimensä ja sitä tarkkaa osoitetta kotitalonsa, niin siellä on hänen pikkuveljensä suorittamassa jotain tehtäviä talon siellä sisällä valveilla vielä. Ja tällä kaverilla on sitten siellä niin tavaraa ja vaatetta niin pikkusessa huoneessa. Ja yhtäkkiä tämä pikkuveli kuulee, kun aivan hirveä ryminä alkaa. Aivan hirveä ryminä sieltä pienestä huoneesta. Ja tämä menee kahtomatta, ei voi mahota, että mitä se tapahtuu, että hajoaako siellä niin rakenteet ja mitä siellä tapahtuu. Ja menee pistää valot päälle kahtoon, niin kaikki on kohdillaan. Siellä on mitä, sieltä tuli aivan semmoinen aivan älytön ryminä ja rytinä ja tämmöinen äänimaailma oli. Ja kaveri valot päällä kurkkaa, ei minkäänlaista ongelmaa. No, ilmeisesti samoihin aikoihin tämä jollain tavalla tämä kaveri, joka on siellä kadotuksessa, siellä unohduksessa, niin pääsee tulemaan takaisin tähän maalliseen olotilaan. Ja sen verran siinä silmiä saa auki. Ei niin kuin kuule oikein mitään eikä näe, mutta sen verran on energiaa siinä palautunut, että saa räpsytettyä pikkusen ja huomaa, että vaaleita olentoja, vaalea tilaa, valoa on siinä tilassa. Ja ajattelen näin, että joo, taivas on sittenkin olemassa, että täällä on enkeleitä. Ja samoin tein niin kuin väsähtää siihen sitten, että on ihan poikki. Että tämä pelkkä, että pikkusen saa silmää auki, niin vie niin paljon energiaa, että se on niin tyhjä, tavallaan niin tyhjä se ruumis, se akku tällä kaverilla. Ja seuraavan kerran, kun se herää siitä tietoisuuteen, niin se huomaa, että ei, että tämä on ihan rakennus, että onko tämä sairaala. Ja joo, tämä on sairaala ja tässä ei ole mitään, että hän on sairaalassa sitten jo kuulo pelaa kans, mutta se rasitus on niin iso siinä, että se taas sammuu. Eli pikkusen enemmän on nyt virtaa ruumissa, mutta joka ainut tuommoinen pikkunen, eli silmien avaaminen ja joku, että kuuloelimet pelaa, niin vie niin paljon energiaa, että se taas nukahtaa siihen. Ja taas seuraavalla kerralla, niin silloin huonossa asennossa käsi ja se niin kuin tietoisesti yrittää liikuttaa sitä ja se saa parempaa asentoa ja se taas sammahtaa. Eli koko ajan niin kuin virta palaa siihen, energia palaa siihen kehoon, mutta se vaatii hirveitä ponnisteluja ja tahdonvoimaa, että ihan tuommoiset pikkuset liikkeet. Siitä se lähtee sitten pikkuhiljaa palautumaan takaisin päin ja tutkimuksessa todetaan, että kaveri on ihan kunnossa ja ei mitään, ei löydetä mitään niin sanotusti sisuselimistä eikä sitten myöhemmin aivot kuvata ja pää, niin ei sieltäkään löydy minkäänlaista selittävää tekijää. Mutta sillä kaverilla vielä oli tämmöinen muistikuva jäänyt sitä alkuvaiheesta, kun se oli vielä tavallaan maan pinnalla, niin se on vieressä kahto,
kun häntä hakataan niin kuin rintakehä, lyö oikein kunnolla. Ja tämä on hauska, kun se kaveri kertoo, että hän ihmetteli, että minkä takia ne minua hakkaa, että minä en ole kenellekään mitään pahaa tehnyt, että ei minua piä eikä tarvitse hakata. Tämä minun on ihan kunnon ihminen. Mutta tämä toipuu siitä ja lähtee pois ja ei siinä löydy minkäänlaista selittävää tekijää sitten, mutta epäillä sopii, että tämä oli mahdollisesti joku sydänkohtaisessa, siinä oli elvytystilanne. Ja semmoinen huvittava yksityiskohta, tällä kaverilla on uudehko huollettu laina-auto, jonka se on ottanut lainaan. Ja kun hän on sitten toipunut tarpeeksi ja lähtee kotipuolensa ajamaan, niin se laina-auto jaksaa startata kyllä hyvin, mutta ei lähde käyntiin. Siihen tulee kaksi semmoista mustapukuista herrasmiestä, semmoista 45-50 ikään kuin kaksosta, samannäköisiä, samanoloisia, ja toteavat vain siihen, että avain ei lähde autokäyntiin, osta uudet sytytystulpat. Ja tämä kaveri niin kuin naureskeli, että mitä nuo niin kuin äijät mukaan tietää, että tämä on huollettu, hän itse on huoltanut tämän laina-auton, ja tähän on tulpatkin uusittu, ei näillä ole ajettu 2-3 000 kilometriä, että se on semmoinen, mutta se sitten ajattelee, että no eipä, kun hän ei, että tehdään näin. Kävelee paikallisen varaosaliikkeeseen, sytytystulpat tuo vaihtaa ja pum, auto lähtee kääntymään. Ja tämmönen tarina sitten, että ei siinä mitään. Hauskaa pyhämiesten päivää. Joo.